No huomenta kaikille, se on torstai-aamu ja meikäläinen on ajamassa kohti Ideaparkkia, lähdetään vähän aivomyrskyä rakentaa, mutta ei anneta se häiritä. Meidän tiimin meidän synnytysporukan tällainen visio oli siitä, että näitä teoriamallinnuksia voitaisiin käydä mukavasti läpi tälleen pirtsakkana YouTube-videoina. Päästä kuulemaan meikäläisen monologia taas. Tänä aamuna käydään TSK-malli läpi, teoriallinen soveltaminen käytäntöön. Ja tää on aika simppeli, tää on yksinkertaistettu versio, 3 laatikkoa, mitä tehdään ennen, mitä tehdään nyt ja mitä tehdään projektin jälkeen. Lähdetään vähän avaamaan näitä. No ennen projektia niin tehdään tietysti esimotorola. Eli esimotorolan kysymyksissä muun muassa, mikä on se taloudellinen hyöty, mikä on asiakkaan rooli, mitä opitaan, perusjuttuja. Ja YPKsta sitten totta kai lukusuunnitelma kuntoon. Eli mitä kirjoja sitten tarvii, jotta menestyy tässä projektissa. Ja sitten kun lähdetään sitä omaa prokkista tekemään, niin palataan siihen esimotorolaan. Esimotorolan tarkistus. Tehdäänkö nyt niitä juttuja, mitä silloin alussa asetettiin tavoitteeksi? Että ollaanko menossa oikeaan suuntaan. Ja vertailuoppiminen, eli ristipölytykset, tuodaan sitä tiimille ja haetaan tiimin ulkopuoleltakin vinkkejä ja visioita siihen, kuinka mä voisin tätä mun projektia parantaa. Tässä mun sitä parhaillaan tehdään. Ja sitten projektin jälkeen niin tehdään totta kai motorolla. Perus tuttu 4 kysymystä, mikä meni hyvin, mikä meni huonosti. Ja sitten raportti ja koonti siitä projektista esimerkiksi ja synnytys. Tässä tämä synnytys on selkeästi eroteltuna se mahdollinen visuaalinen esitys. Meillä esimerkiksi synttäriprojektissa niin mehän tehtiin Motorola ja tehtiin yhteisraportti siitä, että okei, että tämmöisiä juttuja ja näin. Ja raportin pohjalta tehtiin sitten se esitys, mikä on totta kai paljon tiiviimpi kuin siis varsinainen raportti. Ja loppujen lopuksi sitten yksilötasolla niin reflektiopaperi kaikkiin näihin peilaten. Se on se lopullinen sitten esseemuotoinen pohdinta siitä, että mitä opin ja kaikkea sitä omia fiiliksiä ja sellaisia muuta, mitä välttämättä ei noissa muissa kohdissa kannata tuoda esille. Eli hyvin yksinkertainen ja tehokas malli. Alussa voidaan kyseenalaistaa esimotorolla, että onko hyvä projekti, onko siinä taloudellisesti hyötyä ja mitä mä opin tästä, onko tämä esimerkiksi tarpeeksi haastava. Ja totta kai sitten saadaan tuo oppiminen mukaan YPK:n kautta. Katsotaan sitä suuntaa, ollaanko menossa sinne, niin pitää esimotorolla ja vertailuoppimisella, niin pyydetään muilta jeesiä. Ja lopussa katsotaan, että miten homma meni, tehdään sitä koonti, esitys ja sitten mä reflektiopaperin voi siihen kuuluisaan portfolioon sitten laittaa loppujen lopuksi. Ei hirveästi kirjallista työtä, Motorola-kysymykset, esimotorola-kysymykset, tosi simppeleitä, vähän ranskalaista viivaa, yksi ainut essee sitten loppuu. Todella tehokasta, helppoa ja edullista. Mulla ei muuta, jatkaa treenejä ja me jatketaan hommia täällä tapahtumassa. Se on moro.